Minä olen MD Gamers Nerf Reviews, mutta paremmin mut tunnetaan YouTubessa MD Gamer 101. Niin käykää katsomassa MD Gamer 101 on mun pääkanava, jolla mä teen enemmän videoita. Tälle kanavalle tulee hyvin harvassa videoita, koska mulla menee Nerfien hankkimiseen paljon aikaa. Sekä tää on vaan mun toinen idea, minkä mä tein. Silleen mä sain vaan tän idean tehdä tää. Niin tässä. Tänään mä teen siis 2 videota. Niin tässä on tää eka. Eli siis mä esittelen täällä nerfejä. Mulla on nerfejä nyt kotona. Strongarm, Sharpfire, niitä mä en esittele täällä kanavalla, koska Strongarm on niin vanha ase ja Sharpfire, nyt mä en jaksa esitellä sitä. Mutta tänään esitellään Modulus. Tyttöiltä varmaan silleen, miksi et sä unboxa sitä, koska mä sain tän viime jouluna, sain tän aseen. Ja mä tietenkin unboxasin tän, mutta mä sain tän idean vasta pari päivää sitten. Tän kanavan, mutta sitten seuraavat videot, mitä mä esittelen, niin niissä mä ihan unboxaan ne. Mutta Moduluksessa tulee mukana se stokki. Mä en tiedä pahoillani suomenkielisiä nimeä. Sitten se lipas. 10 panoksen banaanilipas. Ja tähän sen voi laittaa tähän. Näin. Sitten, eli se menee niin kuin kaikki tohon aseeseen kiinni. Sitten tämä skouppi, se on vaan läpi tämmönen, ei auta sua tähtäämään yhtään. Tää ei tee mitään, se vaan on siinä ja siitä voi katsella läpi silleen lol. Joo, ei silleen lol. Sitten tietenkin tämä vertical grip, josta voi pitää kiinni ja Modulus. Sitten mä menin jo seuraavaan aiheeseen. Barrel extension, tämmönen pidennys, mitä laitetaan tähän. Se access store, että jos jumittuu, niin sen voi avata ja todella sen. Modulus on flywheel blaster, eli siis tämä tarvii patterit ja sitten moottorit pyörittää täällä semmosia pyöriä ja sitten täällä semmonen työntää sen panoksen niihin ja sitten se lentää täältä ulos. Ja sitten tietenkin sen mukana tulee 10 tämmöstä valkoista panosta. Laitetaan tähän. Niin. Mä sitten täällä kanavalla videoita saatan kuvailla välillä vähän eri puolissa. Mutta joo. Tässä ei mene kauaa. No. Siellä on kaikki 10 ladattu. Ja sitten jolla laitetaan tohon. Noin. Ja tää on nyt valmis ampumaan. Eli tähän saa tänne alas jonkun paketit hullusti tämä. Sitten tähän saa jonkun minkä tahansa pidennyksen, mikä sulla on. Mutta tää tulee tämän mukana ja sitten tähän pidennykseen. Tähän voi laittaa vielä toisen, jos sulla on. Ja sitten tänne alas saa jonkun ja tähän ylös saa jonkun. Sitten tässä on tämmönen Ironside. Ei auta yhtään, koska tää on edessä. Tää ei ole harmaa juttu edessä. Sitten tähän saa taas jonkun. Tähän saa taas jonkun. Sitten tää stokki lipas tossa. Ja sitten näissä molemmilla puolilla sivuissa on tämmönen, mihin voi kiinnittää juttuja, kuten silleen näin gangster style tai sillä pitää tästä kiinni. Modulus on, tän aseen nimi on Modulus, mutta tää siis kuuluu Modulus-lineen, joka on uusi, kun on Elite Line ja niitä, Zombie Strike ja niin tää kuuluu Modulus-lineen, mutta nimi on kans Modulus, tossa on ollut. Ja tässä on tää
red trigger, että sitten nämä moottorit menee päälle ja sitten painelee tästä, niin se ampuu. Tää on semi-auto, eli tää, jos pide pohjassa se ei ammu, pitää niinku painaa joka kerta, että voi ampua. Sitten, että lippaan saa pois, painetaan tosta ja sitten se voi vetää, muuten se ei lähde siitä. Tosta noin. Ja mä näytän, miten tätä ammutaan. Tai mä näytän tän ampumista. Mä oon oikea kätinen, mutta koska ette näkyy kamerassa, niin mun on pakko ampua vasemmalla kädellä. Mulla tää jäi jumiin mahtavasti täällä. Just nyt. Se oli toka vika, panos jäi jumiin tämän aseen sisällä. Oh, ei, se olikin kolmanneksi vika. Ammuin vaan 7. Tossa. Pieni pausi, mä saan ton pois tuolta. No niin, nyt sain sen pois sieltä. Eli mä tykkään tästä aseesta, mä suosittelen tätä asetta. Mä aina lopuksi annan mun oma mielipiteen. Mä suosittelen tätä asetta. Hyvä ase, hauska käyttää. Tän mun mielestä ainoa downside on, että tää jää jumiin aika paljon. Ainakin mulla. Ei ehkä kaikki, mutta mulla tää jää tosi paljon jumiin. Ootas. Mä en halua hukata nyt panoksia. Siinä on 5. Tuossa on 2. Pieni. Niin, no niin, mä löysin. Mutta niin, mulla tää jää tosi paljon jumiin. Mutta tää on hyvä ase ja niin suosittelen. Okei, mä luulin, että mulla loppui patterit, koska tää alkaa toimimassa. Mutta tää vai jäi. Mulla ei tämmöstä ei oo ennenkään mulla, mutta mulla jäi niinku tähän kohtaan täällä putkessa jäi panos. Sitten on tässä. Tähän jäi 1 ja sitten 1 jäi niinku tänne. Silleen tuli pois tuolta. Tämmöstä ei oo mukaan, mutta tää jää aika paljon jumiin, mutta muuten tää on hyvä ase. Ja tästä tulee tähän saa paljon laitettua yhdistyksiä ja näin, koska tästä tulee, mutta tästä tulee mukana siis tämmö. Siis tämähän on niinku kustomoitava ase, se on sen periaate. Siksi tää onkin modulus vain. Ja modulus. Mutta joo, niin. Jos tykkäsitte tästä moduluksen esittelystä, tästä lähtien videoissa tulee olemaan unboxaus, mutta tässä nyt ei ollut. Mutta toivottavasti nautitte tästä videosta ja painakaa tykkäysnappia ja tilatkaa kanavaa ja käykää katsomassa se MD 101 on mun pääkanava, sinne tulee enemmän videoita. Mutta se olisi, heipä hei.